Onneksin eräänä yönä käveleväni meren rannalla. Meri vaahtosi, tuuli humisi ja jalanjälkeni painoivat hiekkaan. Katsellessani taaksepäin, erotin kuitenkin omien jälkieni vieressä toiset, kevyet askeleet. Kuka mahtoi kulkea rinnallani? Silloin kuulin äänen, joka sanoi: "Lapseni, luvatessasi seurata minua, pyysit minua kulkemaan kanssasi, ja sen olen tehnyt." Katsoin uudelleen taakseni. Mieleeni tulivat kaikki hetket, jolloin olin tuntenut itseni yksinäiseksi ja onnettomaksi. Hetket, jolloin olisin tarvinnut ystävää. Hetket, jolloin en jaksanut eteenpäin. Äkkiä huomasin, että hiekassa näkyivät vain yhdet, syvät jalanjäljet. Huusin hätääntyneenä: "Sanoit kulkevasi kanssani, herra. Mutta missä olit silloin, kun tarvitsin sinua? Olet jättänyt minut aivan yksin." Aallot lauloivat ja tuuli hengähti hiljaa. Kuulin äänen sanovan lempeästi: "Lapseni, silloin minä kannoin sinua." Joosuan kirjan luvusta 1 ja 9. Muista, että olen sanonut sinulle: ole rohkea ja luja, älä pelkää, äläkä lannistu. Herra, sinun Jumalasi, on sinun kanssasi kaikilla teillesi.